Joka aamu nöyrä keittäjä tarjoili saman annoksen mystiselle asiakkaalle, joka jätti aina tasan 5 euroa juomarahaa. Mutta hänen uteliaisuutensa heräsi, kun hän näki miehen avustajien ympäröimänä nousemassa luksusautoon ja sai selville, että tämä oli vaikutusvaltainen miljardööri. Kun hän kysyi syytä tuohon summaan, hän kuuli koskettavan tarinan köyhyydestä, menetyksestä ja pienestä hyvyyden eleestä, joka oli pelastanut miehen perheen menneisyydessä. Hän ei olisi koskaan voinut kuvitella, että nuo 5 euroa eivät ainoastaan kätkeneet sisäänsä miehen äidilleen antamaa lupausta, vaan aloittaisivat myös rakkaustarinan, joka muuttaisi heidän molempien kohtalon. Kello oli vasta 6 aamulla, kun Lotta Tamminen avasi Kodin Maku ravintolan takaoven. Ravintola sijaitsi rauhallisessa kadunkulmassa Helsingin Sikalliossa. Vastakeitetyn kahvin tuoksu ei ollut vielä vallannut tilaa, mutta Lotta tiesi jo pelkästään katsomalla kylmää liettä ja hyllyssä suorissa riveissä olevia kattiloita, että tästä päivästä tulisi samanlainen kuin kaikista muistakin. Hiljaista kiirettä, paistolevyjen kuumenemisen suhinaa ja ensimmäisten kuppien kilinää asetteillaan. Hän solmi valkoisen esiliinan vyötärölleen, kiinnitti ruskeat hiuksensa tiukalle nutturalle ja alkoi järjestellä mausteita päivän valmisteluja varten. Ruoanlaitto oli Lotalle enemmän kuin ammatti. Se oli tapa jatkaa jotain, mikä oli alkanut kauan ennen hänen syntymäänsä, jotain, minkä hänen isoäitinsä, rouva Rauhadäriksi, oli istuttanut jo vuosikymmeniä sitten Pohjois-Karjalassa, vaatimattomassa keittiössä, jossa tärkein mauste oli isoäidin sanojen mukaan aina rakkaus. Herra Oskari, joka oli omistanut ravintolan yli 20 vuotta, saapui pian perässä kantaen pussillista vielä lämpimiä leipiä. Hän oli lempeäpuheinen mies, jolla oli väsyneet silmät ja isällinen tapa kohdella työntekijöitään. Juuri Oskari oli antanut Lotalle hänen ensimmäisen tilaisuutensa keittiössä, kun tyttö ei osannut vielä edes pidellä veistä kunnolla. Tänään on varmasti vilkas päivä, hän sanoi jättäen pussin tiskille. Perjantai tuo aina ihmisiä, jotka haluavat aloittaa viikonlopun hyvin. Lotta hymyili, mutta hänen ajatuksensa olivat jo muualla. Hän oli kuukausien ajan kantanut rinnassaan unelmaa, melkein kuin salaisuutta. Oman pienen ja yksinkertaisen ravintolan avaamista, jossa hän voisi valmistaa isoäidiltään oppimiaan reseptejä. Hänellä ei ollut vielä tarpeeksi rahaa, eikä rohkeutta ottaa ensimmäistä askelta, mutta hän ruokki ajatusta joka aamu, mitatessaan riisiä ja pilkkoessaan sipulia. Tasan kello 7.15, kuten oli tapahtunut jo kuukausien ajan, Kodin maun lasiovi avautui ja sen yläpuolella riippuva kello kilahti. Lotan ei tarvinnut edes katsoa tietääkseen, kuka se oli. Hän tunnisti askelten äänen ja rauhallisen tavan vetää tuoli ikkunapöydän äärestä, aina sama pöytä, aina sama paikka. Asiakas oli keski-ikäinen mies, jolla oli huolitellut harmahtavat hiukset ja yksinkertaiset mutta moitteettomat vaatteet, kauluspaita ilman solmiota ja huomaamaton kello ranteessa. Hän ei koskaan puhunut paljoa. Hän tervehti nyökkäyksellä, tilasi tavallisen annoksensa paistettua leipää voilla ja suodatinkahvia ja odotti hiljaa katsellen ikkunasta ulos, ikään kuin hän olisi ollut toisessa ajassa ja paikassa. Pipsa, tarjoilija, joka oli työskennellyt Lotan rinnalla 3 vuotta, huomasi ensimmäisenä joka aamu toistuvan kaavan. Oletko huomannut, ettei hän koskaan jätä enempää eikä vähempää? Pipsa kysyi eräänä päivänä laskien pöydälle jätettyjä kolikoita ja seteleitä miehen lähdettyä. Aina tasan 5 euroa. Ei koskaan 4, ei koskaan 6. Aina 5, samalla tavalla taiteltuna, asetin alle. Lotta keskeytti työnsä ja katsoi seteliä Pipsan kädessä. Se oli todellakin aina sama summa, annettuna melkein rituaalisella tarkkuudella. Tavallinen asiakas jättäisi vaihtorahat tai pyöristäisi summan ylöspäin ollessaan tyytyväinen, mutta tämä mies tuntui noudattavan sääntöä, jonka vain hän tunsi, hiljaista lupausta, joka toistui joka aamu, satoi tai paistoi. Ehkä se on vain hänen tapansa, Lotta vastasi yrittäen vaikuttaa välinpitämättömältä, vaikka uteliaisuus oli vallannut hänet jo viikkoja sitten, mutta se ei ollut mikä tahansa tapa.
Tavassa, jolla mies taittoi setelin ja asetti sen täsmälleen samaan paikkaan, oli jotain, mikä viittasi suurempaan merkitykseen, johonkin, minkä hän piti vain omana tietonaan. Lotta oli huomannut vahingossa, että miehen katse muuttui juuri sillä hetkellä, kun hän jätti rahan pöydälle, ikään kuin hän olisi sekunnin ajan jossain muualla, kaukana, kallion rauhallisesta aamukahvilasta. Lotta ei ollut koskaan uskaltautunut kysymään miehen nimeä. Kodin maun kanta-asiakkailla oli tapana esittäytyä ajan myötä, vaihtaa muutama sana säästä tai liikenteestä ja luoda sellaista tuttavallisuutta, joka kuului asiaan. Mutta tämä mies piti etäisyyttä, kohteliasta ja sivistynyttä välimatkaa, joka ei jättänyt tilaa läheisyydelle. Hän söi, kiitti lyhyellä nyökkäyksellä, maksoi ja lähti aina samaan aikaan, ikään kuin koko hänen elämäänsä olisi ohjannut säälimätön sisäinen kello. Tuona perjantai-aamuna tapahtui kuitenkin jotain erilaista. Miehen puhelin, joka harvoin soi aamiaisen aikana, värisi pöydällä. Hän epäröi hetken ennen kuin vastasi, ja Lotta, joka kulki ohi kantaen tarjotinta, kuuli katkelman keskustelusta. Ei, peruuta kello 10 kokous. Soitan heille myöhemmin, mies sanoi rauhallisella auktoriteetilla, joka ei sopinut yhteen hänen vaatteidensa yksinkertaisuuden tai vaatimattoman leipätilauksen kanssa. Lause jäi kaikumaan Lotan mieleen loppuvuoron ajaksi. Millainen mies peruutti kokouksia tuollaisella komentelevalla sävyllä, mutta vaati saada syödä aamiaisensa pienessä lähiöravintolassa, aina täsmällisenä, aina huomaamattomana ja jättäen aina tasan 5 euroa. Lotta pudisti päätään yrittäen karkottaa uteliaisuuden ja palasi keittiöön, jossa kattilat jo höyrysivät ja perjantain vilinä alkoi todenteolla. Hän ei vielä tiennyt tuona tavallisena aamuna, että tuo pieni yksityiskohta, huolellisesti asetin alle taiteltu 5 euron seteli, kantoi sisällään tarinaa, joka voisi muuttaa hänen oman elämänsä suunnan ja kirjoittaa uusiksi luvun, joka oli alkanut vuosikymmeniä aiemmin Pohjois-Karjalan vaatimattomassa keittiössä, jonka hän tunsi vain isoäitinsä muistoista. Viikonloppu hurahti ohi aivan liian nopeasti, kuten aina silloin, kun kodin maussa oli kova kiire. Lotta ehti hädin tuskin lepuuttaa jalkojaan, jotka olivat kipeytyneet lieden ääressä seisomisesta, kun oli jo maanantai. Hän oli takaisin samassa paikassa samaan aikaan, toistaen samat rutiinit, lieden sytyttäminen, mausteiden järjestely ja Oskarin odottaminen tuoreiden leipien kanssa. Pipsa toi aiheen takaisin puheeksi valmistellessaan pöytiä ennen avaamista. Tiedätkö, mitä Kulman baarin pojat kertoivat minulle mystisestä asiakkaastamme? Pipsa sanoi silmät uteliaisuudesta loistaen. He sanoivat, että hän käy sielläkin joskus, mutta ei koskaan viipyile, juo vain nopean kahvin ja katoaa. Kukaan ei tiedä hänen oikeaa nimeään. Ei hän vaikuta edes niin mystiseltä, Lotta vastasi yrittäen peittää kiinnostuksensa, jota hän ei enää pystynyt itseltäänkään salaamaan. Hän on vain hillitty mies. Jotkut pitävät asioiden pitämisestä yksinkertaisina. Yksinkertainen hän on tilauksensa suhteen, Pipsa nauroi. Mutta 5 euroa joka ikinen päivä, muuttamatta senttiäkään. Se ei ole yksinkertaisuutta, Lotta, se on sääntö. Ja sääntöjen takana on aina tarina. Lotta ei vastannut, mutta kätki nuo sanat mieleensä. Sääntöjen takana on aina tarina. Juuri sitä hän itsekin ajatteli, vaikkei uskaltanutkaan sanoa sitä ääneen. Siitä lähtien, kun hän oli huomannut tuon juomarahan täsmällisyyden kuukausia sitten, yksi kysymys palasi itsepintaisesti hänen mieleensä, aina nähdessään miehen astuvan sisään lasiovesta. Miksi 5 euroa ja miksi aina sama summa päivästä toiseen ilman poikkeusta? Hän tunsi hyvin toistuvien pienten eleiden painon. Hän oli oppinut sen isoäidiltään Rauhalta, joka oli kuollut Lotan ollessa vielä teini-ikäinen, mutta jonka läsnäolo jatkui elävänä jokaisessa Lotan valmistamassa reseptissä. Rauhalla oli ollut vuosikymmeniä sitten pieni ravintola eräässä Pohjois-Karjalan pikkukaupungissa, yksinkertainen paikka puupöytineen ja ruudullisine liinoineen, jossa hän kokkasi perheille, joilla ei useinkaan ollut varaa maksaa koko laskua. Ruokaa ei evätä keneltäkään, jolla on nälkä, tyttäreni isoäiti sanoi aina, kun Lotta kysyi, miksi hän antoi ilmaisen annoksen jollekin rahattomalle asiakkaalle. Eräänä päivänä ymmärrät, että se, mitä annamme odottamatta mitään takaisin, on se,
mikä todella jää jäljelle. Lotta kasvoi kuunnellen näitä tarinoita, mutta hänen äitinsä, rouva Sirkka Päide, puhui harvoin niistä vaikeista vuosista, joita perhe oli kohdannut rauhan pyörittäessä pientä yritystään yksin. Ne olivat huolella varjeltuja muistoja, ikään kuin niiden avaaminen uudelleen sattuisi jollain tavalla. Lotta tiesi vain sirpaleita, että oli ollut hyvin vaikeita aikoja, että isoäiti oli kasvattanut lapset yksin aviomiehensä kuoltua aivan liian varhain, ja että ravintola oli pienuudestaan huolimatta ollut koko perheen elanto vuosien ajan. Juuri tämä unelma avata isoäidin ravintolan kaltainen paikka, mutta omalla tyylillään piti Lottaa valveilla öisin tehden laskelmia, jotka eivät koskaan täsmänneet. Hän tarvitsi liiketilan, laitteet ja alkupääoman, joka tuntui aina olevan hieman liian kaukana siitä, mitä hän onnistui säästämään palkastaan. Oskari oli antelias ja maksoi hyvin naapuruston tasoon nähden, mutta se ei koskaan riittäisi toteuttamaan näin suurta unelmaa yksin. Tuona maanantai-aamuna täsmällinen asiakas saapui tavalliseen aikaan, tervehti tutulla nyökkäyksellä ja istui ikkunapöytään. Lotta, joka oli tavallista tarkkaavaisempi, huomasi yksityiskohtia, jotka olivat aiemmin jääneet häneltä huomaamatta. Miehen kädet olivat esimerkiksi hoidetut, mutta oikean peukalon tyvessä oli ohut arpi, melkein näkymätön. Kengät, vaikka näyttivät ensisilmäyksellä yksinkertaisilta, olivat sellaista nahkaa, jonka hän tunnisti kalliiksi, sellaiseksi, jota näki vain näyteikkunoissa, joihin hänellä ei ollut koskaan asiaa. Kun mies lopetti kahvinsa ja nousi lähteäkseen, hän pysähtyi hetkeksi pöydän ääreen, ennen kuin taittoi 5 euron setelin ja asetti sen asetin alle. Se oli lyhyt hetki, melkein huomaamaton, mutta Lotta, joka kantoi tiskitarjotinta lähistöllä, näki miehen katseen eksyvän jonnekin kauas, ikään kuin kulunut puupöytä ja taitettu paperiservietti olisivat siirtäneet hänet toiseen aikaan, toiseen paikkaan, toiseen elämään. Hyvää huomenta, mies sanoi hiljaa ohittaessaan Lotan matkalla ovelle. Hyvää huomenta, Lotta vastasi yllättyneenä. Se oli ensimmäinen kerta kuukausiin, kun mies puhui suoraan hänelle, eikä vain tehdessään aamutilaustaan. Ovikello kilahti miehen lähtiessä, ja Lotta jäi hetkeksi seisomaan paikoilleen seuraten miehen kävelyä jalkakäytävällä, kunnes tämä katosi kulman taakse. Tuossa miehessä oli jotain, mikä ei sopinut siihen yksinkertaiseen kuvaan, jota hän yritti ylläpitää. Ja mitä enemmän Lotta tarkkaili, sitä enemmän kysymys kasvoi hänen sisällään, itsepintaisena ja vaatien vastausta, kuka tämä täsmällinen ja hillitty asiakas todella oli, ja miksi hän kantoi mukanaan tuota hiljaista rituaalia, joka tuntui merkitsevän niin paljon enemmän kuin pelkkää aamiaisen jälkeistä juomarahaa. Hän pudisti päätään ja palasi töihin, mutta kysymys seuraisi häntä hänen tietämättään paljon pidempään kuin hän osasi kuvitella. Seuraavana sunnuntaina Lotta käytti vapaapäivänsä vieraillakseen äitinsä Sirkan luona. Sirkka asui vaatimattomassa asunnossa Herttoniemessä, toisella puolella kaupunkia. Se oli rutiininomainen, melkein pyhä vierailu, jonka Lotta teki aina kun pystyi, tuoden mukanaan kakun tai ruoka-annoksen jostain uudesta reseptistä, jota hän testasi unelmiensa ravintolaa varten. Sirkan koti kätki jokaiseen kulmaansa jälkiä elämästä, jota perhe oli elänyt ennen muuttoaan Helsinkiin. Vanhoja valokuvia haalistuneissa kehyksissä, seinäkello, joka ei enää käynyt, ja eteisen perällä olevassa varastossa pinottuja laatikoita, joita kukaan ei ollut uskaltanut avata vuosiin. Äiti, minun täytyy joskus katsoa niitä isoäidin laatikoita, Lotta sanoi auttaessaan tiskaamaan lounaan jälkeen. Siellä saattaa olla asioita, jotka auttavat minua muistamaan hänen reseptinsä tarkasti, ne mausteet, joita hän käytti. Sirkka huokaisi ja hänen katseensa viivähti jossain kaukana ennen kuin hän vastasi. Isoäitisi säästi kaiken, tyttäreni. Kuitit, valokuvat, kirjeet, jopa lautasliinat. Hän sanoi, että jokainen paperinpala kertoi tarinan, jota ei saanut hukata. Mutta minulla ei ole koskaan ollut rohkeutta pengata niitä laatikoita kunnolla. Ne tuovat vaikeita muistoja mieleen. Miten niin vaikeita? Lotta kysyi uteliaana, mutta varovaisena, ettei pakottaisi äitiään puhumaan jostain, mikä yhä sattui. Ne olivat kovia aikoja, Lotta. Kun isoisäsi kuoli,
Isoäitisi jäi yksin 4 pienen lapsen ja pienen ravintolan kanssa, josta hädin tuskin sai laskut maksettua. Oli aikoja, jolloin söimme sitä, mitä Liedelle jäi tähteeksi, mutta silti hän ei koskaan jättänyt lautasta tyhjäksi siltä, joka tuli sisään nälkäisenä. Se oli suuren uskon ja pienen rahan aikaa. Lotta pysyi hiljaa sisäistäen nuo sanat. Hän tiesi hämärästi, että äidin lapsuutta olivat leimanneet vaikeudet, mutta hän ei ollut koskaan kuullut yksityiskohtia näin selvästi. Tuossa tarinassa oli jotain: yksinäinen äiti, pienet lapset, ravintola, joka selvisi puhtaasta itsepäisyydestä ja anteliaisuudesta, mikä resonoi oudolla tavalla, melkein kuin kaukainen kaiku jostain, mitä hän ei pystynyt tunnistamaan. Eikö isoäiti koskaan puhunut kenestäkään, joka auttoi perhettä siihen aikaan? Lotta kysyi, tietämättä oikein, miksi kysymys tuli hänen mieleensä. Jostain naapurista tai asiakkaasta, jolla oli merkitystä. Sirkka mietti hetken, silmät puoliummessa, kuin yrittäen kaivaa muistoa muistinsa syövereistä. Hän kertoi silloin tällöin eräästä perheestä, jolla oli hyvin huono vaihe siellä ravintolan lähellä, Pohjois-Karjalassa. Isä kuoli varhain luulakseni, ja leski jäi poikien kanssa yksin. Isoäidilläsi oli tapa auttaa ihmisiä ilman suurta melua. Hän ei halunnut kerskailla sellaisilla asioilla, sanoi, että apu, joka kerskailee, menettää arvonsa. Mutta siitä on jo niin kauan, Lotta, en tiedä muistanko yksityiskohtia oikein. Keskustelu siirtyi muihin aiheisiin, Lotan työhön, oman ravintolan suunnitelmiin ja naapuruston kuulumisiin. Mutta tuo lyhyt maininta perheestä, jota isoäiti oli auttanut, jäi pyörimään Lotan mieleen loppupäiväksi. Se oli hämärä tarina, melkein kadonnut sirpale muiden muistojen joukossa. Mutta siinä oli jotain, mikä herätti outoa uteliaisuutta, melkein aavistuksen. Seuraavana maanantaina, takaisin kodin maussa, Lotta tarkkaili täsmällistä asiakasta uusin silmin. Hän huomasi, että tarkan juomarahan lisäksi miehellä oli tapana keskustella lyhyesti kadunkulmassa kukkia myyvän vanhan herran kanssa, antaen tälle aina muutaman kolikon ennen matkansa jatkamista. Hän huomasi myös, että kovana sadepäivänä mies oli pysähtynyt auttamaan naista, joka taisteli tuulen kääntämän sateenvarjon kanssa, kantaen naisen kasseja lähimmälle bussipysäkille saakka vähin äänin, kiirehtimättä, aivan kuin se olisi ollut maailman luonnollisin asia. Tuolla miehellä, yksinkertaisten vaatteiden ja kohteliaan hiljaisuuden takana, tuntui olevan hienovarainen anteliaisuus, joka meni paljon aamuisen juomarahan ulkopuolelle. Ja mitä enemmän Lotta tarkkaili, sitä enemmän hänen äitinsä tahattomasti sytyttämä kysymys vahvistui hänen sisällään. Voisiko olla olemassa jokin yhteys, niin epätodennäköiseltä kuin se tuntuikin, tuon miehen hiljaisen hyvyyden ja sen tarinan välillä, jota isoäiti oli varjellut niin huolellisesti koko elämänsä ajan? Se oli hullu ajatus, hän tiesi. Tuollaiset sattumat tapahtuivat vain elokuvissa, eivät tavallisen keittäjän elämässä, jolla oli hädin tuskin aikaa päiväunille. Mutta kysymys palasi itsepintaisesti joka kerta, kun hän näki miehen taittavan 5 euron setelin ja asettavan sen asetin alle tuolla rituaalisella huolellisuudella, joka tuntui kätkevän sisäänsä paljon suuremman tarinan kuin kukaan osasi kuvitella. Lotta pudisti päätään yrittäen karkottaa ajatuksen kuin häiritsevän kärpäsen ja palasi töihin. Mutta kerran istutettu aavistus ei antanut unohtaa itseään niin helposti. Tuon viikon torstai päättyi tavallista myöhemmin. Tavaran toimittaja oli viivästynyt kasvisten toimituksessa ja Lotan täytyi järjestellä päivän ruokalista uusiksi kiireellä, mikä piti hänet keittiössä kauan tavallisen lähtöajan jälkeen. Kun hän lopulta riisui esiliinansa ja hyvästeli Oskarin, aurinko alkoi jo painua kallion rakennusten taakse värjäten taivaan pehmeällä oranssilla, jota hän ehti hädin tuskin ihailla. Väsyneenä hän käveli kulman bussipysäkille korjaillen laukkunsa hihnaa ja miettien ostoslistaa, joka hänen piti hoitaa ennen kotiinmenoa. Silloin jokin liike kadulla kiinnitti hänen huomionsa. Suuri ja kiiltävä musta auto oli pysäköitynä erään toimistorakennuksen eteen, ei kaukana ravintolasta. Se ei ollut sellainen auto, jota näki usein tuossa kaupungin osassa, joka oli täynnä rentoja baareja ja vaihtoehtoisia vaatekauppoja. Ajoneuvon takaovi avautui
ja Lotta katsoi automaattisesta uteliaisuudesta, kuka sieltä nousisi. Se, mitä hän näki, sai hänet pysähtymään keskelle jalkakäytävää. Hänen jalkansa tuntuivat juurtuvan maahan. Se oli hän. Täsmällinen asiakas, hillitty mies, joka aamu tilasi paistettua leipää ja suodatinkahvia istuen samassa ikkunapöydässä ja jättäen aina saman huolellisesti taitetun juomarahan. Mutta nyt hänellä oli yllään moitteeton puku ja häntä ympäröi 2 avustajaa, jotka kantoivat salkkuja ja puhuivat puhelimeen samanaikaisesti. Kaikki pyörivät hänen ympärillään kuin planeetat auringon ympärillä, joka määräsi kaiken tahdin. "Tänne herra Salminen. Sijoittajien kokous on siirretty kello 9, sanoi yksi avustajista kävellen kiireesti hänen rinnallaan. "Vahvistakaa se talousjohdon kanssa ennen kello 8, vastasi mies komentelevalla äänellä, jollaista Lotta ei ollut koskaan häneltä kuullut. Se oli niin kaukana ravintola-aamujen lempeästä ja hillitystä sävystä. Lotta jäi sanattomaksi seuraten kohtausta kuin elokuvaa, jossa päähenkilö paljastuu yhtäkkiä aivan toiseksi ihmiseksi kuin kuka hänet oli tähän asti luultu. Mies astui sisään rakennukseen avustajiensa ympäröimänä ja katosi lasisesta pyöröovesta huomaamatta, että Lotta seisoi siinä vain muutaman metrin päässä suu auki. Seuraavana päivänä, yhä hämmentyneenä, Lotta kertoi näkemästään Pipsalle, joka otti välittömästi puhelimensa esiin ja alkoi etsiä tietoa. Rafael mikä? Pipsa kysyi sormet jo näppäillen hakukonetta. Näitkö yrityksen nimeä rakennuksessa? Näin vain tekstin Salminen Group sisäänkäynnillä, Lotta vastasi, yhä epäuskoisena näkemästään. Pipsan silmät laajenivat heti, kun hakutulokset ilmestyivät näytölle. Lotta, et usko tätä. Pipsa käänsi puhelimen niin, että ystävä näki näytön. Rafael Salminen. Salminen Groupin omistaja, yksi maan suurimmista logistiikka- ja teknologiakonserneista. Hän on ollut Suomen rikkaimpien liikemiesten listalla vuosia. Katso tästä. Lehtiartikkeleita, yrittäjyyspalkintoja, kaikkea. Lotta piteli puhelinta vapisevin käsin katsoen kuvia näytöllä. Samat kasvot, jotka hän näki joka aamu, mutta nyt vieläkin moitteettomammissa puvuissa, kättelemässä vaikuttajia ja poseeraamassa yritysrakennusten edessä, joissa Salminen Groupin logo loisti kultaisin kirjaimin. Ei voi olla totta, hän murisi pudistain päätään. Tuollainen mies, jolla on noin paljon rahaa, käy täällä joka ikinen päivä syömässä paistettua leipää ja jättää 5 euroa juomarahaa. Niinpä, Pipsa vastasi yhä hämmästyneenä. Siinä ei ole mitään järkeä. Tuon tason rikkaat eivät yleensä edes käy lähiöravintoloissa, saati toista samaa joka päivä, samassa pöydässä, samaan aikaan. Uutinen levisi nopeasti Kodin Maun työntekijöiden keskuudessa, ja jopa Oskari yllättyi nimen kuullessaan. Rafael Salminen, hän toisti miettelijänä leukaansa raapien. Muistan nähneeni hänen nimensä jossain lehdessä kauan sitten, mutta en olisi ikinä uskonut, että se on sama mies, joka käy täällä joka aamu juomassa kahvinsa yksin, niin vaatimattomasti. Lotta oli loppupäivän hajamielinen, pää täynnä kysymyksiä, jotka moninkertaistuivat joka minuutti. Miksi mies, jolla oli tuollainen valta ja omaisuus, valitsi ylläpitää näin yksinkertaista rutiinia kaukana kaikesta kerskakulutuksesta? Ja mikä kiehtovinta, miksi hän vaati jättämään juuri tuon summan joka päivä, ikään kuin hän täyttäisi hiljaista lupausta, jota kukaan muu ei osannut tulkita? Kontrastilehtien Rafael Salmisen, vaikutusvaltaisen avustajien ympäröimän miehen, joka pystyi siirtämään kokouksia ja investointeja yhdellä lauseella, ja sen hiljaisen miehen välillä, joka söi leipää Kodin Maun ikkunapöydässä, tuntui mahdottomalta sovittaa yhteen. Mutta siinä hän oli, saman ihmisen 2 puolta, ja Lotta tunsi ensimmäistä kertaa vastustamatonta halua ymmärtää, mikä yhdisti nuo 2 niin erilaista versiota samasta miehestä. Tuona yönä maaten sängyssään ja katsellen pienen huoneensa kattoa, Lotta teki hiljaisen päätöksen. Seuraavan kerran, kun mies astuisi ravintolaan, hän keräisi rohkeutensa ja kysyisi. Hän ei tiennyt tarkalleen, mitä sanoisi tai miten mies reagoisi, mutta hän tiesi, ettei voisi enää sivuuttaa tuota uteliaisuutta, joka kasvoi hänen sisällään kuin itsepintainen liekki, joka kieltäytyi sammumasta. Yöllä tehty päätös tuntui paljon helpommalta kuvitella kuin toteuttaa käytännössä. Seuraavana aamuna,
kun ovikello kilahti ilmoittaen Rafael Salmisen saapumisesta. Nyt Lotta tiesi koko nimen, ja joka kerta sitä ajatellessaan hän tunsi sekoituksen hämmästystä ja uteliaisuutta. Hänen kätensä alkoivat hikoilla kylmästä, ja koko yöllä harjoiteltu puhe haihtui kuin savu ilmaan. Mies istui tavalliselle paikalleen, tervehti tutulla nyökkäyksellä ja tilasi tavallisen annoksensa huomaamatta mitään erikoista Lotan käytöksessä. Lotta teeskenteli olevansa täysin syventynyt aterimien järjestelyyn tiskin takana. Aiotko kysyä tänään vai et? Pipsa kuiskasi kulkiessaan ohi tarjotin kädessään. Aion kyllä, Lotta vastasi hermostuneena kuiskausena. Minun täytyy vain valita oikea hetki. Oikea hetki ei kuitenkaan tuntunut ilmestyvän. Joka kerta, kun hän lähestyi ikkunapöytää rohkeus kerättynä, jokin keskeytti hänet, toisen asiakkaan tilaus, Oskarin kysymys kahvivarastosta tai keittiön puhelimen soiminen juuri silloin, kun hän oli vihdoin avaamassa suunsa. Rafael lopetti kahvinsa, taittoi 5 euron setelin tavalliseen tapaan ja lähti jättäen Lotan seisomaan keskelle salia sydän yhä tykyttäen ja kysymys yhä kurkkuun juuttuneena. Sinä olet mahdoton, Pipsa nauroi pudistaen päätään. Olet kuin ihastunut teini, aivan vaivautunut puhumaan hänelle. Ei se sitä ole, Lotta vastusti tuntien kasvojensa kuumenevan. Se on vain uteliaisuutta. Haluan ymmärtää tarinan tuon juomarahan takana, siinä kaikki. Aivan, vastasi ystävä virneellä, joka kertoi selvästi, ettei hän uskonut sanaakaan kuulemastaan. Seuraavina päivinä Lotta käytti vapaat hetkensä ruokalajien välillä etsiäkseen lisää tietoa Rafael Salmisesta. Hän löysi talouslehtien artikkeleita, haastatteluja uutiskanavilla ja yksityiskohtaisia profiileja Salminen Groupin taipaleesta, joka oli kasvanut pienestä paikallisesta jakelijasta yhdeksi maan suurimmista konserneista. Raporteissa kehuttiin hänen strategista näkemystään, kykyään tehdä vaikeita päätöksiä ja mainettaan vaativana, mutta oikeudenmukaisena työnantajana. Se, mikä kiinnitti Lotan huomion eniten, oli artikkeleissa toistuva yksityiskohta. Rafael Salmista kuvailtiin erittäin yksityiseksi mieheksi, kun kyse oli hänen henkilökohtaisesta elämästään. Hän antoi harvoin haastatteluja lapsuudestaan tai perheestään, ja ne harvat toimittajat, jotka yrittivät tutkia tätä puolta, törmäsivät aina kohteliaaseen, mutta lujaan hiljaisuuteen. Eräässä vanhassa raportissa mainittiin ohimennen, että hän oli kasvanut pienessä kaupungissa Pohjois-Karjalassa ja menettänyt isänsä jo lapsena, mutta siinä ei ollut enempää yksityiskohtia. Tuo maininta sai Lotan sydämen lyömään tiheämmin. Pohjois-Karjala, sama alue, jossa hänen isoäitinsä Rauha oli pitänyt pientä ravintolaansa vuosikymmeniä sitten. Se oli todennäköisesti vain sattumaa, olihan Pohjois-Karjala maakunta täynnä pieniä kyliä, joissa vastaavat tarinat toistuivat tuhansia kertoja. Mutta kerran istutettu epäilyksen siemen vaati kasvaa, ruokittuna jokaisella uudella yksityiskohdalla, jonka hän sai selville. Hän löysi myös juttuja Rafaelin hyväntekeväisyydestä. Salminen Group ylläpiti säätiötä, joka rahoitti sosiaalisia projekteja vähäosaisille, aina vähin äänin ilman suuria mediatapahtumia tai kuvia, joissa hän poseeraisi hymyilevien lasten rinnalla kameroille. Erässä artikkelissa mainittiin, että hän suosi anonyymejä lahjoituksia, välttäen kaikkea julkisuutta oman anteliaisuutensa ympärillä, luonteenpiirre, joka sopi täydellisesti siihen mieheen, jonka Lotta näki joka aamu. Hiljaiseen, hillittyyn mieheen, joka jätti täsmällisen juorahansa kommentoimatta, elettään koskaan kenellekään. Seuraavana perjantaina tuli lopulta tilaisuus, jota Lotta oli odottanut. Ravintolassa oli tavallista hiljaisempaa, hienoinen sade karkotti osan vakioasiakkaista, ja Rafael ei kahvinsa lopetettuaan tuntunut pitävän kiirettä lähteäkseen. Hän katseli ikkunasta sadepisaroita, jotka liukuivat lasia pitkin. Lotta veti syvään henkeä tuntien sydämensä lyövän kovaa rinnassaan ja käveli ikkunapöydän luo päättäneenä olla päästämättä tätä tilaisuutta käsistään kuten aiempia. Anteeksi, hän sanoi äänellä, joka oli vakaampi kuin hän odotti. Voinko kysyä teiltä jotain? Rafael nosti katseensa yllättyneenä suorasta lähestymisestä, mutta nyökkäsi lempeästi osoittaen tyhjää tuolia edessään kuin kutsuen istumaan. Totta kai, hän vastasi utelias puolihymy huulillaan. Saatte kysyä. Ja siinä,
tuona harmaana perjantai-aamuna sateen piiskatessa pehmeästi kodin maun ikkunaa. Lotta vihdoin keräsi kaiken rohkeuden, jota hän oli säästänyt viikkojen ajan, kysyäkseen sitä, mikä oli askarruttanut häntä ensimmäisestä päivästä lähtien, kun hän oli huomannut tuon hiljaisen ja täsmällisen juomarahan. Olen kiinnittänyt huomiota erääseen asiaan jo pitkään. Lotta aloitti istuen tuolille, jonka mies oli osoittanut. Hän piti käsiään ristissä esiliinansa päällä hakien vakautta. Te käytte täällä joka päivä, aina samaan aikaan. Tilaatte aina saman annoksen ja jätätte aina saman juomarahan. 5 euroa. Ei koskaan enempää, ei koskaan vähempää. Tiedän, ettei se kuulu minulle, mutta se on saanut minut uteliaaksi. Onko siihen jokin erityinen syy? Rafael pysyi hetken hiljaa, katse kiinnitettynä jo tyhjään kahvikuppiin edessään. Lotta pelkäsi ollensa liian tungetteleva, ylittäneensä näkymättömän rajan, joka erotti ammatillisen kohteliaisuuden sellaisesta läheisyydestä, jota hänellä ei ollut oikeutta tavoitella. Mutta yllätyksekseen mies ei vaikuttanut vaivaantuneelta. Itse asiassa hänen ilmeessään oli jotain helpotusta muistuttavaa, ikään kuin tuota kysymystä olisi odotettu jo kauan. Se on hassua, mies sanoi lopulta, ja pieni hymy kohosi hänen suupieleensä. Kukaan ei ole koskaan kysynyt tuota aiemmin. Ihmiset huomaavat sen, tiedän, että he huomaavat, mutta kenelläkään ei ole ollut rohkeutta tai ehkä kiinnostusta kysyä suoraan. Anteeksi, jos olin tungetteleva, Lotta kiirehti sanomaan tuntien kasvojensa kuumenevan. Teidän ei tarvitse vastata, jos ette halua. Ei, se on aivan kunnossa, Rafael vastasi nostaen kätensä lempeään eleeseen, joka rauhoitti Lotan. Itse asiassa se on oikeutettu kysymys. Ja vastaus? No, vastauksella on tekemistä erään elämäni vaiheen kanssa, jota kannan mukanani joka päivä, vaikka kukaan ei sitä tiedä minua katsoessaan. Hän piti tauon rummuttaen sormillaan kevyesti puupöytää, ikään kuin järjestellen ajatuksiaan ennen jatkamista. Synnyin pienessä kaupungissa Pohjois-Karjalassa. Hän aloitti äänellä, joka oli matalampi ja hitaampi kuin se varma sävy, jonka Lotta oli kuullut nähdessään miehen avustajien ympäröimänä. Isäni työskenteli alueen metsätyömailla. Se oli kovaa ja vaarallista työtä, mutta se elätti perheen. Olin vasta 7-vuotias, kun onnettomuus vei hänet meiltä aivan liian varhain jättäen äitini yksin 3 pienen lapsen kanssa. Lotta tunsi puristuksen rinnassaan kuullessaan sen. Tavassa, jolla mies puhui, ilman liiallista draamaa, mutta hillityllä kivulla, joka tuntui yhä elävältä kaikkien vuosien jälkeen, oli jotain syvästi koskettavaa. Se oli hyvin vaikeaa aikaa. Rafael jatkoi katse eksyneenä ikkunaan, ikään kuin hän olisi nähnyt sen läpi kohtauksia vuosikymmenten takaa. Äitini teki hanttihommia, ompeli naapureille, pesi pyykkiä niille, joilla oli varaa maksaa, mutta silti päivät, jolloin kotona ei ollut ruokaa, olivat yleisempiä kuin haluaisin muistaa. Olin vanhin lapsista, joten tunsin sen painon tavalla, jota nuoremmat sisarukseni eivät ehkä kokeneet samoin. Hän pysähtyi hetkeksi, ikään kuin epäröiden jatkamista, ja Lotta tunsi, että kyseessä oli herkkä alue. Hän ei uskaltanut kiirehtiä miestä kysymyksillä, vaan odotti hiljaa antaen miehen päättää, kuinka pitkälle hän halusi kertoa. Kotimme lähellä oli pieni ravintola, hän jatkoi muutaman sekunnin kuluttua. Se oli yksinkertainen paikka, itse asiassa hyvin paljon tämän näköinen. Joskus, kun sattui jäämään muutama kolikko ylimääräistä, äitini vei meidät sinne syömään jotain lämmintä. Se oli harvinaista, mutta ne olivat tuon ajan parhaita päiviä. Ja juuri siellä, siinä paikassa, tapahtui jotain, mitä en ole koskaan pystynyt unohtamaan, vaikka vuodet ovat kuluneet. Lotta pidätti hengitystään tuntien olevansa kuulemaisillaan jotain tärkeää, jotain mikä selittäisi ehkä ei vain täsmällistä juomarahaa, vaan koko sen hiljaisen anteliaisuuden, jota hän oli miehessä havainnut kuukausien varrella. Mutta ennen kuin Rafael ehti jatkaa, hänen puhelimensa värähti pöydällä ja yksi avustajista, joka odotti huomaamattomasti ravintolan oven lähellä, lähestyi kiireinen ilme kasvoillaan. Herra Salminen, anteeksi, että keskeytän, mutta puhelu kansainvälisten sijoittajien kanssa ei voi odottaa. Olemme jo 10 minuuttia myöhässä. Rafael huokaisi, ja hänen kasvoillaan näkyi sekoitus turhautumista ja alistumista. Hän nousi hitaasti ylös suoristaen pikkutakkinsa.
Minun täytyy mennä, hän sanoi katsoen Lottaa ilmeellä, joka näytti aidosti pahoittelevan keskustelun katkeamista tuohon kohtaan. Mutta olen velkaa lopputarinan. Lupaan, että ensi kerralla kerron kaiken. Hän taittoi 5 euron setelin, asetti sen asetin alle samalla rituaalisella huolellisuudella kuin aina ja käveli ovelle seuraten avustajaa, joka näppäili jo numeroa puhelimeensa. Lotta jäi seisomaan pöydän viereen sydän, yhä tykyttäen yrittäen sisäistää kaikkea juuri kuulemaansa. Pieni ravintola, kodin maun kaltainen. Perhe vaikeuksissa, isä menetetty varhain Pohjois-Karjalan metsissä. Palaset alkoivat loksahtaa paikoilleen tavalla, joka sai Lotan selkäpiin karmimaan, mutta hän ei vieläkään uskaltanut myöntää edes itselleen sitä mahdollisuutta, joka alkoi hahmottua hänen mielessään. Seuraavat päivät tuntuivat matelevan Lotalle, joka ei pystynyt ajattelemaan muuta kuin Rafaelin keskeytynyttä tarinaa. Joka aamu, kun mies saapui tavalliseen aikaan, Lotta odotti jotain merkkiä keskustelun jatkumisesta, mutta päivät olivat liian kiireisiä. Ravintola oli täynnä. Miehen kokoukset tuntuivat loputtomilta, eikä oikeaa hetkeä tuntunut löytyvän. Vasta eräänä keskiviikkona, melkein 2 viikkoa myöhemmin, tilaisuus vihdoin palasi. Oli hiljainen päivä, sellainen harmaa aamu, jolloin vain harvat asiakkaat liikkuivat. Rafael jäi istumaan kahvinsa jälkeen katsellen Lottaa ilmeellä, joka oli kuin hiljainen kutsu. Haluatko yhä kuulla loput? Mies kysyi kevyt hymy huulillaan. Enemmän kuin mitään muuta, Lotta vastasi epäröimättä vetäen tyhjän tuolin miehen eteen tämän luvalla. Rafael veti syvään henkeä kuin valmistautuen elämään uudelleen jotain, mitä oli pitänyt kauan vain omana tietonaan. Mihin jäinkään, hän murisi järjestellen muistojaan. Niin, se ravintola kotini lähellä Pohjois-Karjalassa. Sitä paikkaa piti eräs rouva yksin. Hän oli keski-ikäinen nainen, aina ystävällinen, aina hymyilevä jopa väsyneimpinä päivinä. Hän tunsi kaikki naapuruston ihmiset nimeltä ja tiesi tarkalleen, kuka oli vaikeuksissa, vaikka kenenkään ei tarvinnut kertoa. Lotta tunsi sydämensä lyövän tiheämmin kuullessaan tuon kuvauksen, joka oli niin samanlainen kuin tarinat, joita hänen oma äitinsä kertoi rouva Rauhasta. Hän pysyi kuitenkin hiljaa antaen Rafaelin jatkaa omaan tahtiinsa. Isäni kuoleman jälkeen äitini alkoi välttää tuota ravintolaa, koska meillä ei ollut enää rahaa muuhun kuin välttämättömään, mies jatkoi. Mutta eräänä päivänä, hyvin kylmänä talvipäivänä, hän vei minut sinne, luultavasti siksi, ettei kotona ollut enää mitään kokattavaa. Söimme sen, mihin meillä oli varaa, ja kun olimme lähdössä, äitini löysi takkinsa taskusta, jonka hän oli jättänyt oven viereen naulakkoon, 5 markan setelin, jota hän vannoi, ettei ollut sinne laittanut. Hän piti tauon, ja hänen silmänsä loistivat tunteesta, joka tuntui lävistävän vuosikymmenet yhdessä hetkessä. Aluksi hän luuli erehtyneensä, että se oli ehkä ollut siellä aiemmin, mutta sama tapahtui seuraavalla viikolla ja sitä seuraavalla. Aina kun palasimme tuohon ravintolaan, lähdimme sieltä 5 markkaa rikkaampina kuin olimme tullessamme. Raha oli piilotettu johonkin huomaamattomaan paikkaan, takin taskuun, serviettiin tai tyhjän lautasin alle. Emme koskaan nähneet, kuka sen teki. Oli kuin näkymätön enkeli, olisi pitänyt meistä huolta odottamatta koskaan mitään vastineeksi, paljastamatta koskaan itseään. Lotta tunsi kylmien väreiden kulkevan pitkin selkäänsä. Kuva isoäidistä, Rauhasta, jättämässä ruokaa ja hienovaraista apua tarvitseville perheille kerskailematta koskaan teollaan, kaikui liian voimakkaasti tuossa tarinassa, ollakseen pelkkää sattumaa. Mutta hän hillitsi itsensä vieläkin, haluamatta keskeyttää hetkeä hätäisillä oletuksilla. Tuo raha, vaikka se tuntuu nykyään pieneltä summalta, auttoi meitä selviämään elämämme vaikeimman talven yli, Rafael jatkoi ääni tunteesta väristen. Se ei ollut paljoa, 5 markalla ei ostettu mitään luksusta, mutta meille siihen aikaan se merkitsi eroa lämpimän ruoka-annoksen ja tyhjän vatsan välillä. Ja enemmänkin. Se merkitsi sitä, että joku, vaikka ei meitä kunnolla tuntenutkaan, välitti tarpeeksi auttaakseen ilman tunnustusta. Hän pysähtyi hetkeksi, silmät kosteina ennen kuin jatkoi. Äitini kantoi tuota muistoa mukanaan koko elämänsä. Vuosia myöhemmin, kun olin jo rakentanut Salminen Groupin
ja meillä oli vihdoin enemmän kuin tarvitsimme, hän sairastui. Viimeisinä päivinä, jotka vietimme yhdessä ennen hänen poismenoaan, hän pisti minut lupaamaan yhden asian, etten koskaan unohtaisi pienen eleen voimaa. Että jos minulla jonain päivänä olisi enemmän kuin tarvitsisin, minun pitäisi aina muistaa se takin taskuun piilotettu 5 markan seteli ja toistaa tuo ele jollekin, jossain, odottamatta koskaan mitään takaisin. Rafaelin ääni murtui hieman lausuessaan viimeiset sanat, ja hän tarvitsi hetken hiljaisuutta kootakseen itsensä. Siitä lähtien olen tehnyt juuri niin, hän lopetti pyyhkien silmiään vaivihkaa kämmenselällään. Missä ikinä olenkin, missä tahansa kaupungissa, missä tahansa yksinkertaisessa ravintolassa, joka muistuttaa minua lapsuuteni paikasta, jätän 5 euroa. Ei enempää, ei vähempää. Se on tapa, jolla kunnioitan äidilleni antamaani lupausta ja pidän elävänä muistoa hyvyydestä, joka muutti elämäni suunnan, vaikka en koskaan saanut tietää, kuka siitä oli vastuussa. Lotta pysyi hiljaa pitkän tovin silmät kosteina. Hän tunsi tuon tunnustuksen emotionaalisen painon, sekoittuvan epäilyyn, joka kasvoi hänen sisällään kuin mahdoton aalto. Kuvaus ystävällisestä naisesta, pienestä ravintolasta, hienovaraisesta ja toistuvasta avusta. Kaikki se sopi pelottavan hyvin niihin sirpaleisiin tarinoihin, joita hänen oma äitinsä oli kertonut rouvarauhasta. Mutta nyt ei ollut vielä aika puhua siitä. Hän tarvitsi lisää varmuutta, konkreettisempia todisteita, ennen kuin uskaltaisi esittää näin suuren oletuksen. Toistaiseksi hän vain kiitti ääniväristen miestä siitä, että tämä oli luottanut häneen ja kertonut näin henkilökohtaisen tarinan. Hän lupasi itselleen tutkivansa heti tilaisuuden tullen ne pölyiset laatikot, jotka olivat äitinsä varastossa. Tuon keskustelun jälkeen jokin muuttui Lotan ja Rafaelin välillä. Kyseessä ei ollut enää vain täsmällinen asiakas ja utelias keittäjä, vaan 2 ihmistä, jotka olivat jakaneet, vaikkakin vain muutaman minuutin ajan, syvän osan omista tarinoistaan. Rafael alkoi saapua muutaman minuutin aiemmin, ja Lotta järjesti aina tilaisuuden tullen hetken aikaa istua miehen kanssa, vaikka vain vaihtaakseen kuulumisia päivän kulusta. Et ole koskaan kertonut minulle koko nimeäsi, mies sanoi eräänä tällaisena rauhallisena aamuna. Hänen kasvoillaan oli aito hymy, jonka Lotta alkoi tunnistaa harvinaiseksi ja arvokkaaksi. Lotta Tamminen, hän vastasi tuntien olonsa hieman vaivaantuneeksi huomatessaan, ettei tuota perusasiaa oltu jaettu heidän välillään kuukausien hiljaisesta rinnakkaiselosta huolimatta. Lotta Tamminen, mies toisti ikään kuin kokeillen nimeä kielellään. Se on kaunis nimi, se sopii ihmiselle, joka kokkaa yhtä huolellisesti kuin sinä. Lotta tunsi kasvojensa kuumenevan, mutta kätki hymynsä uujostellen palaten tiskitarjottimensa luo. Seuraavat viikot toivat uuden rytmin heidän molempien rutiineihin. Rafael löysi tiukasta aikataulustaan huolimatta aina hieman ylimääräistä aikaa jäädä kodin makuun, ja keskustelut pitenivät ja muuttuivat henkilökohtaisemmiksi, käsitellen asioita, jotka menivät kauas aamiaisen ja liike-elämän kiireiden ulkopuolelle. Mies kertoi vaikeista vuosista isän menetyksen jälkeen ja siitä, kuinka hänen äitinsä oli kaikista vaikeuksista huolimatta aina vaatinut lapsia opiskelemaan uskoen, että koulutus oli ainoa varma tapa murtaa heitä ympäröivä köyhyyden kierre. Hän kertoi stipendistä, jonka oli saanut opiskellakseen kauppatieteitä, vaikeista ensimmäisistä työpaikoista ja Salminen Groupin perustamisesta, yrityksen, joka oli rakennettu pikkuhiljaa, suurella uhrauksella ja muutamilla riskialttiilla vedoilla, jotka onneksi onnistuivat. Lotta puolestaan kertoi lapsuudestaan, joka jakautui Helsingin ja Pohjois-Karjalan isoäidin luona vietettyjen lomien välillä. Hän kertoi tuoreiden mausteiden tuoksusta, joka aina tervehti häntä tuossa vaatimattomassa keittiössä, ja unelmasta, jonka hän oli kantanut vuosia. Oman ravintolan avaamisesta, pienestä paikasta, jossa hän voisi kokaata samalla anteliaisuudella kuin rauha oli hänelle opettanut. Teidän pitäisi nähdä hänen ilmeensä, kun onnistuin jossain reseptissä kerralla, Lotta kertoi eräänä päivänä nauraen muistolle. Hän taputti käsiään kuin olisin voittanut kansainvälisen palkinnon, vain siksi, että hernekeitto oli juuri oikeanlaista. Rafael nauroi myös, sellaista vapautunutta ja aitoa naurua,
jota Lotta harvoin näki ihmisessä, joka oli tottunut kontrolloimaan jokaista ilmettään kameroiden ja avustajien edessä. Vaikuttaa siltä, että isoäitisi oli erityinen nainen, mies kommentoi katse miettelijänä. Hän oli todellakin, Lotta vastasi, ja pala nousi hänen kurkkuunsa ajatellessaan, kuinka paljon painoa tuo lause miehen sanomana kantoi. Painoa, jota hän ei vielä uskaltanut täysin paljastaa. Viikot muuttuivat kuukausiksi, ja se mikä oli alkanut ammatillisena uteliaisuutena, muuttui pikkuhiljaa joksikin syvemmäksi. Rafael alkoi kutsua Lottaa lyhyille kävelyille tämän työvuoron jälkeen, hyödyntäen ne harvat vapaat hetket kokousten välissä. He kävelivät Kallion puistoisilla kaduilla, keskustellen kirjoista, musiikista ja suunnitelmista, joita kumpikin kätki tulevaisuuden varalle. Tiedätkö, voisin auttaa sinua avaamaan ravintolasi, mies sanoi eräällä näistä kävelyistä melkein ohimennen, kuin kommentoiden säätä. Minulla on resursseja yllin kyllin ja olisi ilo nähdä unelmasi heräävän eloon. Lotta pysähtyi yllättyneenä ehdotuksesta. En voi ottaa sitä vastaan, Rafael, hän sanoi pudistaen päätään. Se olisi liian hyvää, liian helppoa. Haluan rakentaa tuon unelman omalla vaivallani samalla tavalla kuin isoäitini rakensi omansa. Mies hymyili ja hymyissä sekoittuivat kunnioitus ja kevyt ihaileva sävy. Ymmärrän täysin, hän vastasi vaatimatta enempää. Mutta tiedä, että tarjous on voimassa aina kun haluat. Tuo kieltäytyminen ei etonut heitä, vaan tuntui tuovan heidät vielä lähemmäksi toisiaan. Rafael näki Lotassa voimaa ja päättäväisyyttä, jota hän harvoin kohtasi ympärillään olevissa ihmisissä, jotka olivat lähes aina valmiita ottamaan vastaan minkä tahansa palveluksen häneltä. Ja Lotta puolestaan alkoi nähdä Rafaelissa ei vain lehtien miljardööriä, vaan miehen, jolla oli harvinainen herkkyys, joka oli muovautunut lapsuuden vaikeuksista ja äidille annetusta hiljaisesta lupauksesta. Eräässä näistä keskusteluista, heidän kävellessään pienessä puistossa lähellä ravintolaa, Lotta mainitsi melkein huomaamattaan yksityiskohdan, joka muuttaisi tarinan loppukulun täysin. Isoäidilläni oli myös ravintola, tiedätkö? Hän kommentoi rennosti katsellen kyyhkysiä, jotka nokkivat nurmikkoa. Siellä Pohjois-Karjalassa. Hän kertoi samanlaisia tarinoita kuin sinä. Vaikeista ajoista ja ihmisistä, joita hän auttoi pyytämättä koskaan mitään vastineeksi. Rafael pysähtyi ja hänen silmänsä muuttuivat äkillisesti tarkkaavaisiksi, ikään kuin jokin hänen sisällään olisi herännyt syvästä unesta. Missä kaupungissa tarkalleen? Mies kysyi äänellä, joka oli täynnä sellaista kiireellisyyttä, jota Lotta ei ollut koskaan aiemmin kuullut. Ja juuri sillä hetkellä seisoessaan tavallisessa Kallion puistossa, paljon suuremman totuuden ensimmäiset palaset alkoivat viimein loksahtaa paikoilleen. Nurmekessa, Lotta vastasi yhä ymmärtämättä täysin Rafaelin ilmeen äkillistä muutosta. Pieni kaupunki lähellä Pielistä. Isoäitini asui siellä koko ikänsä, kunnes ravintola suljettiin hänen kuolemansa jälkeen. Rafael pysyi hiljaa hetken, joka tuntui kestävän ikuisuuden. Hänen katseensa oli kiinnittynyt jonnekin kaukaisuuteen, ikään kuin hänen mielensä olisi palannut silmänräpäyksessä tuon kaupungin kapeille kaduille ja yksinkertaisiin taloihin, jotka hän oli säilyttänyt muistissaan lapsuudesta saakka. Synnyin Nurmeksessa, mies sanoi viimein ääni melkein kuiskauksena. Juuri siellä isäni työskenteli metsissä, juuri siellä me menetimme kaiken, ja juuri siellä se ravintola auttoi meitä selviämään elämämme vaikeimmasta talvesta. Lotta tunsi maan huojuvan jalkojensa alla. Hämmästys ja epäusko valtasivat koko hänen kehonsa. Sattuma oli liian suuri ollakseen vain sattumaa. Mutta vielä puuttui todisteita, konkreettisia yksityiskohtia, jotka vahvistaisivat epäilyn, joka oli kalvanut häntä viikkoja. Minun täytyy tarkistaa eräs asia, hän sanoi ääni jännityksestä väristen. Isoäitini säästi laatikoittain vanhoja tavaroita äitini luona. Valokuvia, kirjeitä, ravintolan kuitteja. Meillä ei ole koskaan ollut rohkeutta avata niitä kaikkia, mutta luulen, että nyt on sen aika. Seuraavana sunnuntaina Lotta meni Herttoniemeen sellaisella kiireellä, joka yllätti jopa Sirkan. Äiti huomasi jo ovella, että jokin poikkeuksellinen liikutti tytärtä tuolla vierailulla. Mitä on hätänä, tyttäreni?
Olet oudon näköinen, äiti kysyi Lotan suunnatessa suoraan eteisen perällä olevaan varastoon. Äiti, minun täytyy katsoa isoäidin laatikot. Kaikki ne. Nyt heti, jos vain sopii. Sirkka auttoi hämmentyneenä tytärtään vetämään pölyiset laatikot kaapin päältä, ja yhdessä he alkoivat käydä läpi vuosikymmenten aikana kertynyttä sisältöä. Mustavalkoisia valokuvia, jotka aika oli haalistanut, reseptivihkoja, joiden merkinnät olivat kosteuden haalistamia, vanhoja kirjeitä, jotka oli sidottu hauraalla langalla. Eräästä tietystä kuluneesta nahkakantisesta vihkosta Lotta löysi etsimänsä. Se ei ollut reseptivihko kuten muut, vaan eräänlainen päiväkirja, jota Rauha oli pitänyt vuosina, jolloin pyöritti ravintolaa yksin. Sivuilla, jotka oli kirjoitettu huolellisella ja vinolla käsialalla, oli merkintöjä arjesta, tehtyjä ostoksia, maksettuja laskuja ja silloin tällöin henkilökohtaisia pohdintoja elämästä ja ihmisistä, jotka vierailivat tuossa pienessä yrityksessä. Sydän tykyttäen Lotta selasi sivuja, ja hänen silmänsä etsivät nälkäisesti mitä tahansa mainintaa, joka voisi vahvistaa häntä kalvavan epäilyn. Ja sitten, sivulla, joka oli päivätty yli 30 vuotta sitten, hän löysi etsimänsä kohdan. Tänään jätin jälleen rahaa rouva Chesterin takin taskuun, Rauha oli kirjoittanut käsialalla, joka oli hieman tavallista hätäisempää. Tuolla perheellä on niin vaikea vaihe sen jälkeen, kun aviomies menehtyi. Pojat ovat vielä niin pieniä, vanhimmalla on ne surulliset silmät kuin hän kantaisi liian suurta taakkaa ikäisekseen. Toivon, että tuo pieni summa auttaa edes hieman. Luoja tietää, että haluaisin pystyä tekemään enemmän. Lotta vei käden suulleen, ja hänen silmänsä täyttyivät kyyneleistä välittömästi. Ester, Rafaelin äidin nimi. Yksityiskohta vanhimmasta pojasta, jolla oli liian surulliset silmät ikäisekseen. Kaikki loksahti paikoilleen sellaisella tarkkuudella, ettei epäilykselle jäänyt enää sijaa. Äiti, katso tätä, hän sanoi ääni murtuen ja ojensi vihkon Sirkalle, joka luki kohdan silmät pyöreinä. Hyvä tavaton, Lotta. Luuletko, että tämä perhe on se sama? Olen varma, Lotta vastasi pyyhkien kyyneleitä kämmen selällään. Se on Rafaelin perhe, sen miehen, joka käy ravintolassa joka päivä. Isoäiti auttoi hänen perhettään vuosikymmeniä sitten paljastamatta itseään. Jatkaen etsintöjä laatikoista melkein kuumeisella kiireellä, Lotta löysi vielä lisää todisteita. Vanhan kellastuneen valokuvan, joka esitti Rauhan ravintolaa ja pientä ihmisjoukkoa oven edessä. Ajan sumentamien kasvojen joukossa oli nainen, joka piteli pojan kättä. Vaikka kuvan laatu oli huono, pojan piirteissä oli kiistaton yhdennäköisyys niihin kasvoihin, jotka Lotta näki joka aamu Rafael Salmisen kasvoilla. Hän löysi myös lyhyen viestin, joka oli kirjoitettu toisella käsialalla ja osoitettu vain ravintolan rouvalle. Siinä kiitettiin ilman allekirjoitusta avusta, joka oli pelastanut perheen talven sanat, jotka kaikuivat lähes täsmälleen samoin kuin tarina, jonka Rafael oli kertonut viikkoja aiemmin kodin maun ikkunapöydässä. Lotta vietti loppupäivän istuen varaston lattialla valokuvien, kirjeiden ja vihkojen ympäröimänä, yrittäen sisäistää tuon löydön suuruutta. Isoäiti, jota hän niin rakasti ja jonka hienovarainen anteliaisuus oli muovannut ne arvot, joita Lotta kantoi jokaisessa valmistamassaan annoksessa, oli ollut kenenkään tietämättä vuosikymmeniin se näkymätön enkeli, joka oli auttanut pelastamaan Rafael Salmisen perheen heidän elämänsä vaikeimpina hetkinä. Hänen täytyi kertoa se miehelle. Hänen täytyi näyttää nuo todisteet ja nähdä miehen reaktio tuohon totuuteen, joka yhdistäisi kuin paraskin romaani kahden täysin erillisen tarinan langat, jotka olivat todellisuudessa aina olleet kietoutuneet toisiinsa sukupolvien yli jatkuneen yksinkertaisen hyvyyden eleen kautta. Seuraavana maanantaina Lotta saapui kodin makuun tavallista aiemmin kantaen laukussaan Rauhan kulunutta nahkakantista vihkoa ja kellastunutta valokuvaa, jonka oli löytänyt pölyisen laatikon pohjalta. Hän oli hädin tuskin saanut unta edellisenä yönä. Hänen sydämensä oli jakautunut löydön jakamisen jännityksen ja sen pelon välillä, että Rafael reagoisi tavalla, jota hän ei osannut ennustaa. Mies saapui tavalliseen aikaan tervehtien hymyllä, joka oli jo tullut heille molemmille tutuksi, mutta hän pysähtyi huomatessaan Lotan kasvojen jännittyneen ilmeen. Onko jotain tapahtunut?
Mies kysyi huolestuneena istuessaan tavalliselle paikalleen. Minun täytyy näyttää teille jotain, Lotta sanoi ääni hieman väristen. Hän istui miehen eteen ja veti vihkon laukustaan varovasti, kuin käsitellen pyhää esinettä. Löysin tämän äitini luota eilen, isoäitini vanhoista laatikoista. Hän avasi vihkon sivulta, jonka oli merkinnyt paperinpalalla, ja työnsi sen pöydän yli Rafaelia kohti. Mies rypisti kulmiaan ymmärtämättä vielä eleen merkitystä. Lukekaa tämä kohta, Lotta pyysi osoittaen rauhan vinolla käsialalla kirjoitettua kappaletta. Rafael otti vihkon käsiinsä, ja hänen silmänsä kulkivat vuosikymmeniä sitten kirjoitettuja rivejä pitkin. Lotta seurasi hiljaa hetkeä, jolloin ymmärrys alkoi hahmottua miehen kasvoilla, kulmakarvat nousivat, hengitys muuttui raskaammaksi ja silmät laajenivat sanojen saadessa merkityksen. Rouva Ester, mies murhasi ääni murtuen toistaen vihkoon kirjoitetun nimen. Se oli äitini nimi ja vanhin poika, jolla on surulliset silmät. Lotta, tämä. Hän ei pystynyt lopettamaan lausetta, sillä tunne tukahdutti sanat hänen kurkkuunsa. Lotta otti vapisevin käsin kellastuneen valokuvan laukustaan ja asetti sen pöydälle vihkon viereen. Tämä on kuva isoäitini ravintolasta, hän sanoi ääni melkein kuiskauksena. Katsokaa tätä naista tässä, joka pitelee pojan kättä. Rafael otti valokuvan melkein hartaalla varovaisuudella vieden sen lähelle silmiään, ikään kuin hänen täytyisi tutkia jokaista yksityiskohtaa monta kertaa ennen kuin uskoisi näkemäänsä. Heidän välilleen laskeutunut hiljaisuus tuntui kestävän ikuisuuden, ja sen rikkoi vain keittiöstä kuuluva paistolevyn suhina ja aamun ensimmäisten asiakkaiden matala puheensorina. Tämä nainen, mies sanoi lopulta ääni kyyneleistä murtuen, tämä on äitini. Ja tämä poika olen minä. Muistan tämän aamun, Lotta. Se oli yksi niistä harvoista päivistä, jolloin onnistuimme säästämään tarpeeksi valokuvan ottamiseen, mikä oli meille siihen aikaan harvinaista. Kyyneleet valuivat vapaina Rafaelin kasvoilla ja Lotta tunsi omienkin silmiensä kostuvan. Tuon hetken emotionaalinen paino oli suurempi kuin mikään, mitä hän oli kuvitellut suunnitellessaan tätä keskustelua. Se oli siis teidän isoäitinne, mies sanoi katsoen Lottaa ilmeellä, jossa sekoittuivat hämmästys, kiitollisuus ja niin syvä tunne, ettei se tuntunut mahtuvan rintaan. Rouva Rauha oli se, joka jätti ne rahat äitini takin taskuun jokaisena tuona talviaamuna. Hän auttoi meitä selviämään pyytämättä koskaan mitään vastineeksi, paljastamatta koskaan itseään. Se oli hän, Lotta vahvisti oma ääni murtuen. Enkä minä tiennyt tästä tarinasta mitään ennen eilistä. Olen koko ikäni kuullut isoäitini puhuvan anteliaisuudesta ja tarvitsevien auttamisesta ilman tunnustusta, tajuamatta koskaan, että yksi niistä ihmisistä, joita hän auttoi vuosikymmeniä sitten, istui joka aamu työpaikkani pöydässä toistaen samaa hyvyyden elettä, jonka isoäitini kerran teki teidän perheellenne. Rafael pysyi hiljaa pitkän tovin sisäistäen paljastuksen suuruutta. Hänen sormensa koskettivat kevyesti valokuvaa, ikään kuin hän olisi halunnut koskettaa sen kautta tuota kaukaisesta menneisyyttä, joka sai vihdoin kasvot, nimen ja täydellisen tarinan. Olen koko elämäni ajan, mies sanoi viimein ääni yhä väristen, kysynyt itseltäni, kuka oli tuon hyvyyden takana. Kuvittelin tuhansia eri kasvoja, loin päässäni tarinoita siitä, kuka olisi voinut olla niin antelias auttaakseen tuntematonta perhettä pyytämättä mitään takaisin. Ja kohtalo tavalla, jota en olisi ikinä osannut ennustaa, toi minut pieneen helsinkiläisravintolaan vuosikymmeniä myöhemmin, missä tuon saman naisen lapsenlapsi työskentelee joka päivä kokaaten samalla huolella ja anteliaisuudella, jota hänen isoäitinsä kerran osoitti minulle. Hän katsoi Lottaa uudella intensiteetillä, ikään kuin hän olisi nähnyt naisen ensimmäistä kertaa aivan uudessa valossa. Se ei ollut sattumaa, Lotta, mies sanoi ääni vahvistuen. En usko, että mikään tällainen voisi olla pelkkää sattumaa. On olemassa lanka, tarkoitus, joka yhdistää kaiken tuosta kylmästä Nurmeksen aamusta tähän pöytään, tässä ja nyt. Lotta tunsi sydämensä tulvivan tunteesta, jota hän ei osannut täysin nimetä. Osa kiitollisuutta, osa hämmästystä, osa jotain syvempää, mikä oli kasvanut hänen sisällään jo kuukausia siitä lähtien, kun hän oli ensi kerran huomannut tuon hiljaisen ja täsmällisen juomarahan.
Kehä, joka näytti alkaneen vuosikymmeniä sitten Pohjois-Karjalan pikkukaupungissa, sulkeutui vihdoin heidän edessään yhdistäen menneisyyden hyvyyden eleen uuteen siteeseen, joka syntyi siinä hetkessä kyynelten ja jaetun tunteen keskellä. Tuon paljastusten aamun jälkeisinä viikkoina Lotan ja Rafaelin suhde sai syvyyttä, jota kumpikaan ei osannut odottaa löytävänsä. Kyse ei ollut enää vain keittäjän uteliaisuudesta mystistä asiakasta kohtaan, eikä vain miehen kiitollisuudesta, joka oli vihdoin saanut tietää koko elämäänsä muovanneen hyvyyden alkuperän. Se oli jotain suurempaa, joka rakentui varmuudelle siitä, että kohtalo oli kietonut heidän tarinansa yhteen kauan ennen heidän tapaamistaan. Rafael pyysi löydön jälkeisellä viikolla saada tavata Sirkan henkilökohtaisesti. Vierailu, jota sävytti jännityksen ja odotuksen sekoitus, tapahtui lauantai-iltapäivänä Herttoniemen vaatimattomassa asunnossa, jossa pölyiset laatikot olivat säilyttäneet vuosikymmenten muistoja. Te ette arvaakaan, kuinka paljon teidän äitinne merkitsi perheelleni, Rafael sanoi istuen vaatimattomassa olohuoneessa pidellen kahvikuppia, jonka Sirkka oli hänelle ojentanut kädet tunteesta väristen. Ilman tuota apua, ilman tuota joka aamu toistunutta elettä, en tiedä olisimmeko selvinneet tuon talven yli. Sirkka kertoi liikuttuneena lisää yksityiskohtia rauhan elämästä. Uhrauksista, joita hän teki pitääkseen ravintolan pystyssä vaikeimpinakin aikoina, ja yksinkertaisesta filosofiasta, joka ohjasi jokaista hänen päätöstään. Auttaa aina kun mahdollista odottamatta koskaan mitään vastineeksi. Todellinen anteliaisuus oli isoäidin mukaan arvokkainta silloin, kun se annettiin hiljaisuudessa. Hän olisi niin onnellinen tietäessään, että tuo yksinkertainen ele auttoi pojasta kasvamaan sellaisen miehen kuin te, Sirkka sanoi pyyhkien huomaamattoman kyyneleen silmäkulmastaan. Ja vielä onnellisempi nähdessään, että vuosikymmeniä myöhemmin tuo sama poika löytäisi hänen lapsenlapsensa tietämättään ja rakentaisi jotain uutta tuon vanhan hyvyyden pohjalta. Tuo lause jäi leijumaan ilmaan hetkeksi kantaen merkitystä, jonka sekä Rafael että Lotta tunsivat, mutta jota kumpikaan ei vielä uskaltanut täysin nimetä. Se, mikä oli alkanut ammatillisena uteliaisuutena, oli muuttunut kuukausien varrella läheisyydeksi, joka meni kauas ystävyyden ulkopuolelle joksikin, mikä kasvoi hitaasti mutta sellaisella vankkuudella, jota tuntui mahdottomalta horjuttaa. Eräänä lauantai-iltapäivänä muutamaa viikkoa myöhemmin Rafael ehdotti, että he tekisivät matkan Nurmekseen, kaupunkiin, josta kaikki oli alkanut. Lotta suostui tuntien, että tuo vierailu olisi tapa sulkea lopullisesti kehä, joka yhdisti molemmat perheet. Pieni kaupunki, joka sijaitsi Pohjois-Karjalan vihreiden metsien ja järvien syleilyssä, säilytti yhä jälkiä menneisyydestä, jota he molemmat kantoivat. Rakennus, jossa Rauhan ravintola oli toiminut, oli vaihtanut omistajaa monta kertaa vuosien varrella, mutta alkuperäinen rakenne vanhoine ikkunoineen ja kattoineen oli yhä lähes koskematon. Se on outoa, Rafael sanoi seisten vaatimattoman julkisivun edessä. Hänen silmänsä vaelsivat jokaisessa yksityiskohdassa nostalgian ja kiitollisuuden sekoittuessa. Vietin niin monta vuotta yrittäen unohtaa tämän kaupungin vaikeat hetket, ja nyt ensimmäistä kertaa tunnen, että voin katsoa tätä paikkaa uusin silmin. Ei vain vaikean lapsuuden näyttämönä, vaan hyvyyden kehtona, joka muutti kaiken. Lotta tarttui miehen käteen, ele tuli luonnostaan ilman harkintaa, ikään kuin viikkojen läheisyys olisi vihdoin löytänyt yksinkertaisimman ja taitavimman ilmaisunsa. Isoäitini olisi ylpeä nähdessään tämän paikan teidän silmillänne nyt, nainen sanoi pehmeällä äänellä. Siinä vanhan ravintolan julkisivun edessä, joka oli yhdistänyt heidän perheensä vuosikymmeniä aiemmin, Rafael vihdoin puki selkeiksi sanoiksi sen, mitä molemmat olivat tunteneet jo viikkoja. Lotta, en osaa selittää tarkalleen, mitä välillämme on tapahtunut viime kuukausina, mies sanoi kääntyen katsomaan naista silmät, täynnä sellaista rehellisyyttä, jota Lotta ei ollut koskaan nähnyt niin paljaana. Aloin käydä siinä ravintolassa rutiinista, tavasta, täyttäen lupausta, jonka tein monta vuotta sitten, mutta löysin sieltä odottamatta paljon enemmän kuin koskaan kuvittelin löytäväni. Löysin jonkun, joka saa minut haluamaan olla parempi versio itsestäni,
Jonkun, jonka anteliaisuus muistuttaa minua joka päivä hyvyydestä, joka pelasti perheeni. Lotta tunsi sydämensä tykyttävän, ja miehen sanat resonoivat syvällä hänen sisällään. Minä tunnen samoin, hän vastasi ääni tunteesta murtuen. En ikinä kuvitellut, että yksinkertainen uteliaisuus juomarahasta voisi tuoda minut tänne asti, tähän kaupunkiin ja tähän uskomattomaan tarinaan, joka yhdistää perheemme. Mutta olen onnellinen, Rafael, onnellisempi kuin olen koskaan ollut. He palasivat Helsinkiin samalla viikolla kantaen mukanaan, paitsi varmuutta heitä yhdistävästä syvästä yhteydestä, myös uuden projektin, josta he olivat keskustelleet paluumatkalla. Kunnostaa Nurmeksen vanha ravintolatila ja muuttaa se paikaksi, joka kunnioittaisi rouva Rauhan muistoa. Samalla Lotta vihdoin toteuttaisi Rafaelin ehdottomalla tuella vanhan unelmansa oman yrityksen avaamisesta, tällä kertaa pelkäämättä ottaa vastaan apua siltä, joka häntä todella rakasti. Jäljellä oli enää vain se aika, joka tarvittiin, jotta tuo syville ja epätodennäköisille perustuksille rakennettu rakkaus löytäisi oikean hetkensä tulla sinetöidyksi kaikkien heidät tuntevien ja rakastavien edessä. Paljastusten aamua seuranneet kuukaudet toivat muutoksia, joita Lotta ei ollut koskaan kuvitellut mahdollisiksi, kun hän melkein vuosi aiemmin alkoi kiinnittää huomiota tuon 5 euron juomarahan hiljaiseen täsmällisyyteen. Kodin maku jatkoi toimintaansa kuten aina, mutta nyt se kantoi heille molemmille uutta, melkein pyhää merkitystä. Juuri siellä kaikki oli alkanut, siellä 2 kaukaisen tarinan irralliset langat olivat viimein kohdanneet. Herra Oskari, saatuaan tietää koko tarinan, liikuttui niin syvästi, että hän säilytti tiskin takana kehyksissä kopiota Rauhan vanhan ravintolan valokuvasta. Sen rinnalla oli 5 euron seteli, jonka Rafael oli vaatinut jättää sinne pysyväksi muistoksi tuosta eleestä, joka oli kulkenut sukupolvien halki. Tämä ravintola on nyt osa tarinaa, jota kukaan ei unohda, Oskari sanoi ylpeänä aina, kun joku asiakas kysyi seinällä olevasta taulusta. Pipsa, joka oli seurannut tarinan jokaista lukua uteliaisuuden ja liikutuksen sekoituksella, ei väsynyt toistamaan kaikille halukkaille, että hän oli ollut ensimmäinen, joka huomasi juomarahan täsmällisyyden. Hän kertoi tuota yksityiskohtaa ylpeänä, ikään kuin hän olisi ollut koko juonen keskeinen palanen. Lotta puolestaan oli vihdoin toteuttanut vanhan unelmansa. Rafaelin tuella, mutta vaatien itse pitää täyden määräysvallan ruokalistasta, sisustuksesta ja paikan hengestä, hän oli avannut oman ravintolansa ovet. Se oli pieni ja kutsuva tila vain muutaman korttelin päässä, kodin mausta, ja se sai nimekseen Rauhan sopukka, kunnianosoituksena isoäidille, jonka hiljainen anteliaisuus oli muovannut niin monen elämän kohtalon kenenkään tietämättä vuosikymmeniin. Myös Nurmeksen ravintola sai uuden elämän. Se kunnostettiin huolellisesti, rakennuksen alkuperäisiä piirteitä kunnioittaen, ja se toimi nyt eräänlaisena muistojen talona, jossa vanhat valokuvat ja säilytetyt esineet kertoivat tarinaa anteliaisuudesta, joka oli yhdistänyt 2 ajan ja etäisyyden erottamaa perhettä juuri Rauhan sopukassa. Eräänä perjantai-iltana ravintolan ollessa suljettuna viimeisten silauksien vuoksi ennen suurta avajaispäivää, Rafael pyysi saada tavata Lotan 2 kesken sanoen, että hänen täytyi näyttää jotain tärkeää tilaan liittyen. Kun Lotta saapui, hän löysi salin, joka oli valaistu vain huolellisesti pöydille asetelluilla kynttilöillä. Rafael odotti häntä ikkunapöydän ääressä, joka oli tehty tarkaksi kopioksi kodin maun pöydästä, josta kaikki oli alkanut. Rafael oli pukeutunut yksinkertaisesti, mikä oli tarkoituksellinen vastakohta sille erityiselle hetkelle, jonka hän oli valmistanut. Lotta, mies sanoi ääni hermostuksesta hieman väristen, mikä oli harvinaista miehelle, joka oli tottunut johtamaan monimutkaisia kokouksia ja neuvotteluja epäröimättä. On kulunut melkein vuosi siitä, kun astuin ensimmäistä kertaa tuohon ravintolaan kuvittelematta, että yksinkertainen juomaraha johtaisi minut löytämään ihmisen, joka muuttaisi elämäni suunnan täysin. Lotta tunsi sydämensä tykyttävän, ja hänen silmänsä täyttyivät jo onnen kyyneleistä hänen aavistaessaan, mitä oli tapahtumassa. Olen oppinut sinun kauttasi, että pienillä eleillä, joita kannamme mukanamme, voi olla seurauksia, joita emme osaa edes kuvitella, Rafael jatkoi polvistuen naisen eteen.
Hänen käsiinsä ilmestyi pieni samettinen rasia. Äitini pyysi minua ennen poismenoaan, etten koskaan unohtaisi pienen hyvyyden voimaa. Ja kohtalo toi minut sinun luoksesi, sen naisen lapsenlapsen luo, joka pelasti perheeni vuosikymmeniä sitten. Hän avasi rasian paljastaen yksinkertaisen ja tyylikkään sormuksen ilman turhaa prameilua. Se sopi täydellisesti siihen hillittyyn olemukseen, joka oli aina määritellyt Rafaelia hänen omaisuudestaan huolimatta. Lotta Tamminen, tuletko vaimokseni? Haluan rakentaa rinnallasi samanlaista hiljaista anteliaisuutta, jonka isoäitisi istutti minuun kuvittelematta koskaan sen kantamaa. Haluan, että meidän tarinamme jatkaa tätä hyvyyden kehää sukupolvi toisensa jälkeen. Lotta, kyyneleiden valuessa vapaasti hänen kasvoillaan, ei voinut hillitä hymyään, joka valtasi koko hänen olemuksensa. Kyllä, hän vastasi ääni syvimmästä mahdollisesta tunteesta murtuen. Kyllä, Rafael, haluan koko sydämestäni. Mies pujotti sormuksen naisen sormeen, ja he syleilivät toisiaan kynttilöiden valaisemassa salissa, ympärillään seinät, jotka pian toisivat sisään asiakkaita nauttimaan annoksista, jotka oli valmistettu samalla rakkaudella kuin Rauha oli opettanut vuosikymmeniä aiemmin vaatimattomassa pohjoiskarjalaisessa keittiössä. Kehä oli viimein täysin sulkeutunut. Menneisyydessä vastaanotettu hyvyyden ele oli muuttunut ajan ja kohtalon kautta uudeksi rakkauden siteeksi nykyhetkessä, valmiina leviämään kuin pieni ja antelias liekki kaikille tuleville sukupolville. Hyvät kuulijat, toivomme, että Lotan ja Rafaelin tarina on koskettanut teidän sydämiänne yhtä paljon kuin meidän sydämiämme sitä kertoessamme. Jatkaaksenne tätä tunteiden matkaa olemme valmistaneet erityisen soittolistan muista yhtä koskettavista tarinoista, jotka löydätte täältä näytön vasemmasta reunasta. Jos tämä tarina sai teidät hymyilemään tai kyyneltymään, muistakaa tilata kanavamme ja tykätä videosta. Tuomme joka päivä uusia tarinoita, jotka tutkivat elämän monimutkaisuutta ja kauneutta, niitä pieniä eleitä, jotka muuttavat kokonaisia kohtaloita. Älkää missatko tulevia lukuja ja kertokaa meille kommenteissa, mikä osa Lotan ja Rafaelin tarinasta kosketti teitä eniten. Odotamme teitä siellä. Tarinan loppu